Haluaisin kertoa semmoisesta asiasta, että mä oon nyt ollut itse 13 vuotta myynnissä, tehnyt totta kai niin kuin muutakin, mutta hyvinkin pitkälti voidaan sanoa, että et mä kuitenkin tiedän niin kuin mistä puhun. Eli mä ajattelin nyt sitten semmoista tuossa yksi päivä, että mä voisin vähän kertoa tämmöisiä mun omia vinkkejä liittyen myyntiin, uusasiakashankintaa ja sellaista. Niin mä ajattelin, että mä aloitan sen ihan nyt, koska ei se nyt ole kaikista paras aika. Niin, hyvä. Eli käydään ihan homma läpi. Eli mun mielestä niin kuin aina myynnissä se tärkein, se eka pointti on se, että pitää olla rohkea. Pitää uskaltaa niin kuin ensinnäkin soittaa ja keskustella asiakkaan kanssa ja sitten kolmanneksi on tietenkin sit se, että uskaltaa sit niinku väittää vastaan. Että vastaus ei ole nyt niinku vaihtoehto. Ja sitten voi uskaltaa välillä sanoakin sitten jotain rohkeitakin. Että kun sä kuulet sillä lailla, että asiakas on niinku lopettamassa puhelin, joo me emme nyt niinku tehdä kauppoja. Sitten voi vaan sanoa vaikka, että älä lopeta puhelua vielä tällä lailla, niin sitten se ehkä vähän häkeltyy sitten silleen, no mitä sulla nyt vielä on? Ja sitten kerrot vaan, mikä se sun asia on vielä niin kuin typistetysti. Koska se ei ole saanut sitten selkeätä vinkkiä sit siitä, että miksi sä oot soittanut ja mitä sä oot myymässä. No toinen on sitten kans se, että kun varsinkin niin kuin uudet tyypit soittaa, niin sanoo vaikka silleen, että soitinko huonoon aikaan. No, jos joku nyt vastaa puhelimeen, niin kyllä se on niin kuin silloin niin kuin aina niin kuin hyvä aika. Että voi mun mielestä niin kuin sanoa sit mieluummin, niin kuin, että se on niin kuin hyvään aikaan. Että niin kuin kokeile tota. Näin. Mitä vielä? Sitten kun mulla on itsellenkin soittanut välillä niin kuin jotain myyntipuhelua, että mä oon itse ollut sit kans niin kuin tiimivetäjänä ja kaikkea tämmöistä näin, niin sitten oli just sillä tavalla, että se myyntipitchi, siis se on niin kuin todella pitkä, että se kestää niin kuin useita minuutteja. Siis mä sanoisin niin kuin näin, että minuutti maks, koska siis niin varmaan mielenkiintoinen kuin se tuote tai palvelu niin kuin sitten onkin sen myyjän mielestä, niin mä sanoisin niin kuin näin, että ei sitä niin kuin jaksa kuunnella. Ei sitä jaksa kuunnella, että parempi niin kuin niin, että pitäisi se niin kuin mahdollisimman niin kuin lyhyenä. Niin varmasti niin kuin myynti lähtee sitten siitäkin vähän niin kuin enemmän nousuun. Ja sitten on myös tämä, että luovuttaa sitten heti. Että jos asiakas sanoo sille, että ei mua nyt kiinnostaa, blablabla, mua nyt kiire. Niin kyllä nyt voi sitten sanoa sille, että okei, no mikä ei kiinnosta. Tai vaikka, että onko tässä joku tietty asia, mikä ei kiinnosta. Tai jotain tämmöistä näin. Tai sitten se vaikka sanoo, että mikä se nyt ikinä onkaan se vastaväite. Mut pointti tai villakoiran ydin on enemmänkin sit se, että et ei luovuta heti. Et sano sitten niinku joku vastaväitteen sit siihen. Että sopiiko, että mä nyt kerron niinku uudestaan tämän koko homman. Että niinku näin. Koska kyllä niillä on niinku aikaa keskustella, jos ne on kerran vastannut nyt puhelimeenkin. Sitten on kans tietysti tää, että ei soita tarpeeksi. Eli kyllä mä itse sanon, mä oon itse tehnyt sitä myyntiä, ihan puhelinmyyntiä tai miksi sitä nyt sitten haluakaan kutsua. Mut kuitenkin niin mä oon huomannut siis sen, että koska se vaihtuvuus tuolla puhelinmyynnissä, niin kuin myynnissä yleensäkin, se on niin kuin todella suurta. Verrattuna vaikka siihen, kun on toiminut vaikka enemmän tuolla niin kuin hallinnossa tai jotain semmoista, ei siellä porukka niin kuin vaihdu, mutta siis myynnissä niin kuin todella paljon vaihtuu. Mut se ei ollut se juttu, vaan se juttu on vaan sit se, että ei soita tarpeeksi. Et niin kuin mä sanoisin, että semmoinen 100 puhelua per päivä, niin se on aika hyvä. Oletuksena tietenkin sillä tavalla, että osa vastaa. Et jos sä saat käytyä 100 keskustelua päivässä, niin mun mielestä siitä voi niinku varmasti oot tehnyt niinku siinä vaiheessa kaikkes. Näin. Ja sitten
No sit pitää kysyä tietenkin kauppaa. Eli että tämmönen on kanssa sitten silleen, että se puhuu siitä tuotteesta, vähän liittyy siihen liian pitkä myyntipitch juttuun, että kauhea selitys, joo, tää voi tehdä tätä ja me korvataan tätä ja tää ei maksa kuin tää ja tän verran bla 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 bla, ja sitten niinku ihan kertoo niinku sitten jonnekin esihistoriallisesta ajasta, kun vaikka yrityksen perustaja, niin iso isä teki sitä ja tätä ja tota ja sen semmoista, et kysy kauppaa, ensin kun tulee vastaväite, niin sitten silleen sanot vaikka, että et hienoa. Vaikka se sanois vaikka, että se olisi vastaväite, niin sanot, että hienoa. Ja sitten vaikka, että tämmöinen esimerkki juttu, että sanot vaikka, että no joo, et tämän hinta on nyt vaan vaikka 80 euroa vuodessa. Ja että voidaanko laittaa. No sitten sanoo vaikka, että no joo, että no ei käy, että se on liian kallis. Ja sitten voit sanoa vaikka, että hienoa. Ja sitten vaikka sun vastaväite, että mut 80 vuodessa sehän nyt voi mennä niinku huonompaankin, että sit jos tässä 80 kuussa, niin se on sitten niinku eri asia. Et voidaanko laittaa tulemaan. Aina se vastaväite ja sitten taas vastapalloon heti sen jälkeen, että kysyt kauppaa uudestaan. Mielellään vähintään 3 kertaa. Ehkä enemmänkin, mutta mä sanon, että 3 kertaa, itse teen silleen, että 3-4 kertaa. Se vähän riippuu sit siitä, että jos asiakas vähän antaa vihreät valoa tai epäröitä ja tämmöisen semmoista, niin tällä lailla, niin sitten tietenkin tilanteen mukaan. Mut kyllä mä sanoisin, että 3 kauppaa. Korjaan. Eli kolme kertaa kysyt kauppaa. 3 kertaa kysyt kauppaa, niin kyllä se siitä. No, mä sanoisin, että tässä on nyt nämä mun tämmöiset vinkit myyntityöhön nyt näin aluksi. Mä kyllä kerron niitä sitten lisää tässä ajan kanssa, että kerran viikossa pistän tämmöisen YouTube-videon ja sen semmoista. Ja jos sä nyt sun mielestä hyödyit tästä, niin anna peukku. Tai sen semmoista, ja sit jos sä oikeesti tykkäsit tästä tai jotain, kerrot jotain hyviä parannusehdotuksia tai jotain sen semmoista, niin kirjoita tuohon alas. Se on auki avoin kommenteille ja sen semmoista. Että et sit voi kans painaa sitä subscribe-nappia, jos haluukin sitten ihan heti kuulla, ettei missään näitä mun videoita ja sit sen semmoista. Mut kerran viikossa nyt kuitenkin sit laitan. Mut paina peukkua tai laita kommentti, paina subscribe-nappia, niin minä kiitän. Tässä tää kaikki tältä erää. Minä kiitän. Kiitoksia. Hyvä. Hei.